tästä vielä. No niin. Rupes kopajamaan. Tervetuloa kaikki oikein sydämellisesti ja hienoa, että teitä on näin paljon täällä. Täällä on tupa täynnä melkein. Kiitos Jumalalle. Kaikilla varmaan on ollut jokin syy, minkä takia hän on tullut tänne, jotta kukaan ei ole tullut turhaa, eikä varmaan ole tullut turhaa. Täällä on helppo olla Jumalan läsnäolossa ja rauhoittua viikonlopun viimeisille tunnille viettämään tätä iltaa. Meillä on tänä iltana täällä puhujavieraana meidän hyvä tuttu Heikki Andelin. Tervetuloa. Ja sitten meidän musiikissa on ihan uutta. Se on tällainen solistikuvartet toimis ry. Ensi esiintyminen on tänä iltana. Kysyntä on ollut kova jo tuonne Eurooppaan päin, jota eiköhän se siitä. Sitten meidän keittiöllä on Matilda. Sitten siellä oli äsken ainakin Harala Aune. Ja sitten Päivi. Oliko se siellä yhtä? No niin. Eli siinä oli se porukka. Ja tuolla äänen voimakkuuden säätöpuolella on haverisen herrasväki. Joo, molemmat nauraa niin onnellisesti. Ja sitten näitä muita hommia hoitaa täällä Mäntylän Juha ja Peltola Hannu, jotka näitä kuvaa oli tuonne maailmalle. Eiköhän siinä ollut kaikki. Eihän teitä tarvitse erikseen mainita. Selvä, ja me jatketaan tästä nyt sitten musiikilla. Muutama kappale. Päivi voi kertoa sitten, ketä tässä on tässä heidän orkestrauluista. Hiljennytään rukoukseen. Kiitos taivaan Isä, että olemme saaneet kokoontua sinun nimessäsi tänne toimikselle tänä iltana. Pyydämme, siunaa tämän meidän iltamme ja ole täällä läsnä. Siunaa jokaista, joka tänne on tullut ja anna hänen sydämelleen oikein semmoinen sinun rauhasi. Avaa se sydän sillä lailla, että myös mieli on semmoinen, että se pystyy ottamaan kaiken vastaan semmoisen, mikä tulee tämän illan mittaan sinulta. Kenenkään ei tarvitse lähteä taakoitettuna pois täältä, vaan sillä mielellä, jotta Jumala, sinä olet kuitenkin meidän kanssamme joka päivä, aina maailman loppuun asti. Kiitos siitä, että saamme turvata ja nojata sinuun sillä lailla tänä maailman aikana, mitä nyt edetään, jotta emme murehdi mitään ylimääräistä eikä turhanpäiväistä, vaan kaikki on Jumala sinun käsissäsi. Jeesus on vienyt ne Golgatan keskimmäiselle ristille. Me olemme vapaat niistä kaikista. Vapauta meidän jokaisen mieli kuuntelemaan sitä, mitä sinulla on sanottavaa. Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Meillä on täällä vieras tänä iltana, joka on tuolta, minä sanoisin tärkeää, että joka puolelta maailmaa, niin minä en valehtele paljon. Tuletko? Joo, kiitoksia. Joo, nimeni on Simo Rautio ja olen tullut Australiasta tänne Suomeen. Koska Suomi on lähetyskenttä, Herra mut lähetti tänne. Ja hänellä on hyvät suunnitelmat Suomea kohtaan, mutta ennen kuin jatkan sen enempää, niin pyytäisin vaimoni Taina Rautiota, niin tule sinä rukoilit aluksi. Ja aloitamme sitten siitä muutamilla sanoilla. Joo, Jumala rakas, me tulemme yhteyteen sinun kanssasi ja Isä, mä rukoilen sitä, että tämän illan jälkeen me voimme sanoa, että me emme tule turhaan. Että sä voitelet tämän Andelinin sun tulella ja voimalla ja
ja lasket sen pyhän henkesi vapauttavan voiman, mistä sä ihan vähän reilu tunti sitten Oopsirille ja annoit siitä tietoa tuolta taivaasta, että hän vuodattaa vapauttavan voitelun tämän kansakunnan ylle, ja se alkaa juuri nyt. Olemme saaneet nähdä jo pienissä määrin, kuinka ihmiset ovat vapautuneet erilaisista riippuvuuksista ja erilaisista tämmöisistä aineista ja lääkeaineista, ja ihmiset ovat vapautuneet, tulleet myös uskoon. Täällä mehän tulemme nyt, ollaan oltu pohjoisessa, ja nyt me olemme sitten, Jumala siirsi meidät tänne Etelä-Suomeen, ja olemme tuolla Loimaalla, Simo on siellä toisena pastorina. Tuodaan terveisiä teille ennen kaikkea taivaasta. Ja mä oikein sitä rukoilen, että Jumalan rakkauden virta aukeaa teille. Ihana, toi oli mua niin siunasta, kun sanoit, että alkaa tämä ylistyksen ilmapiiri tulla. Se on se, mitä sitä Jumala tykkää, ja olkaa siunattuja tänä iltana. Kiitoksia, Taina. Joo, ja olen todella ollut lähetystyössä mukana ihan vuodesta 1972 alkaen Uudella Kinealla. Ja te varmasti tunnette miehiä tai naisia, mitkä ovat olleet jo Kinealla. Me juuri tultiin sieltä marraskuussa viime vuonna Kinealta, ja tuomme sieltä iloisia uutisia siitä, että työ Herrassa ei koskaan ole turhaa. Silloin kun työ alkoi noin 50 vuotta sitten Rapaulissa, Papua Uudella Kinealla, niin siellä ei ollut uskovia silloin. Siinä yhteydessä, johon me tultiin, siellä oli paljon uskonnollisia ihmisiä, luterilaisia ja metodisteja. Heillä oli kyllä väkevä sana ja sitten sillä tavalla, mutta silloin 50 vuotta sitten, kun se työ alkoi, niin meillä oli 50-vuotisjuhlat viime vuonna tuolla Rabaulissa, ja kerron vaan sen lyhyesti, että työ Herrassa ei ole turha. Kinealaiset ensimmäisen maailmansodan aikoihin ja vähän sitä ennen, ne oli ihmissyöjiä Rabaulissa, ja siellä oli noita karsinoita, koko ne saarivaltakunnat täynnä. Mutta nyt tänä päivänä niin saimme iloita siitä ihanista uutisista, että 50 vuoden aikana on syntynyt ainoastaan jo Suomen helluntalai työntekijöiden kautta 508 paikallista seurakuntaa ja 40 000 jäsentä jo, ja työ menee eteenpäin. Mä sanoisin, että annetaan kuulkaa aplodit Herralle tässä asiassa. Sillä Jeesus itse on sanonut, että ilman minua te ette voi mitään tehdä. Joten se on kaikki, se tulee se hyvä anti häneltä. Halleluja. Ja olen edelleen lähetyssaarnaajan tehtävissä täällä Suomessa. Sillä Suomi tarvitsee lähetystyöntekijöitä. Suomi tarvitsee Jumalan voimaa. Niin kuin me katsomme Suomea tänä päivänä, olen ollut täällä jo muutaman vuoden jo. Sinä tiedät, mistä minä puhun, että me todella tarvitsemme. Ja mulla on sulle ilo sanoma, rohkaisu Herralta, sillä Herra on luvannut sitä työtä. Hän antoi Kinealla herätyksen. Hän myöskin haluaa antaa täällä Suomessa herätyksen. 2017 syyskuun 11. päivä. Anteeksi, mä menin sekaisin päivänsä, mutta kumminkin syyskuussa kumminkin 2017, niin Herra puhui mulle aamulla aivan selvästi, että ole varuillasi, sillä minä rupean vuodattamaan henkeäni tuulispään tavoin tulella ja voimalla. Amen. Jumalalla on suuret suunnitelmat täällä Suomen kansalle. Jumala on sanonut hänen omia sanojaan, minä otan Suomea kiinni lujasti, ravistelen sitä, laitan sen polvilleen, mutta annan armon ajan. Että hänen henkensä tulee vuotamaan niin voimakkaasti, että yli rajojen tulee Suomeen ihmisiä katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Sairaita paranee, ihmisiä pelastuu. Tulee valtava hengenvuorotus, sellainen, että se menee yli rajojen ja
Urheilukentät täyttyvät etsivistä ihmisistä. Halleluja. On iloisia uutisia, kuulija. Tiedätkö, tänä vuonna se alkaa hengenvuorotuksen. Oltiin tuolla Lapissa tämän vuoden tammikuussa. Siellä oli jo läpimurto. Jos katsot niitä televisio-ohjelmia siitä Pohjois-Kalotin rukousohjelmasta TV7, niin huomaat, vaikka siellä ei näytetä jälkikokousta, mutta jälkikokoukset, kuulkaa, nehän vasta mahtavia, onko Jumalan henki rupeaa vuotamaan sitä tulta ja ihmiset tanssii ja iloitsee ja paranevat, täyttyvät hengellä. Läpimurto on tulossa Suomen kansalle. Suomi on mennyt pitkälle, Suomi on hyljännyt, tiedätkö, Jumalan. Nämä on Herran omia sanoja. Hän sanoi minulle, minä en voi tehdä sitä, sillä tämä kansa on minut hyljännyt. Kun rukoiltiin tätä tasavertaisuuslakia, avioliittolakia vastaan ja pyydettiin sitä voimakkaasti, oikein rukoiltiin niin kuin monessa paikassa Suomessa, niin Herra sanoi, minä en voi tehdä sitä, sillä tämä kansa, kunta on minut hyljännyt. Mutta sen me tiedämme, Herra ei ole hyljännyt Suomea. Hän laittaa Suomen alas polvilleen ja rukoilemaan, ja hengen virrat tulee vuotamaan Suomen kansan ylle. Ja ne on alkaneet jo, joten ollaan iloisia, niin kuin täälläkin Herra haluaa toimia. Hän haluaa toimia, niin kuin hän sanoi mulle kerran englanniksi, can I interfere? Niin että kun me annamme hänelle tilaisuuden, kun sinä avaat sydämen, jos sinä haluat herätystä, tiedätkö miten se tulee? Saanko mä sanoa sulle Herran omina sanoja, kuka haluaa herätyksen? Nyt sä saat vastauksen, sä saat herätyksen, jos toimit tämän mukaan. Henkilökohtaisella suhteella ja sitten myöskin seurakuntatasolla. Ja myöskin nämä on Herran sanoja, mitä mä sanon. Ja kun mä itse vähän purnasin Herran, että mikä sinunka ei ole vielä tullut herätys, vaikka lähetit minua sitä varten, niin mitä oot sanonut, että täällä tulee herätys, missä se viipyy? Herra sanoi mulle näin. Kunhan asia menee siihen tilaan, että etsit minua koko sydämestäsi, mielestäsi ja voimastasi. Silloin se alkaa. Haluatko saada herätyksen sinun elämäsi? Tässä on avaimet. Käytä niitä seurakuntana ja henkilökohtaisessa elämässäsi, niin alkaa tapahtumaan. Siihen tarvitaan se tahto. Ota se. Herra antaa sen sinulle. Ja olkaa siunattuja. Aamen. Olen armoa ja rauhaa teille jokaiselle. Tässä kohtaa niin siunataan tuo kannettu rakkauden lahja Jumalan valtakunnan työhön ja ollaan hetki aikaa rukouksessa ja voidaan vaikka nousta hetkeksi ylös, joka jaksat, niin yhdessä rukoillaan ja kiitetään taivaallista. Rakas vapahtaja Jeesus Kristus, me kiitetään siitä, että sinä olet täällä. Me ylistämme Herra sinun pyhää nimeäsi. Me koroitamme sinun valtasi suurutta. Me kiitetään siitä, että sinä olet kiinnostunut siitä, mitä meidän rauhaamme kuuluu tänä iltana. Ja Herra, sinä olet sitä varten, että sinä autat meitä. Ja sanasi mukaan sinä olet kaikkien ihmisten vapahtaja, varsinkin uskovia. Oi Herra, me ylistämme ja kiitämme ja koroitamme sinun nimeäsi, sinun valtasi suurutta. Savi sydämin, savi kielin. Sanomme näkyväisen ja näkymättömän edessä. Jeesus Kristus, sinä olet Herra. Kaikki valtias, pyhä. Kiitos Herra siitä, että me saamme siunata kannetut varat. Rakkauden lahjan sinun valtakuntasi työhön. Jeesus, sinun nimesi. Kiitos, että saadaan siunata toinen toisemme tähän iltaan. Jeesus, sinun nimesi alle ja sinun armosi varaan. Sinun katoamattoman, muuttumattoman sanasi alle ja varaan. Herra, siunaa meitä ja lähetä pyhähenkesi kirkastamaan meille, Kristus, sinun suloisuutesi, sinun uhri kuolemasi ja ylösnousemisesi ja iankaikkinen elämä, joka on tarkoitettu niille, jotka sinua rakastavat. Herra, sinun kädestäsi me saamme tämän illan ottaa, niin kuin sinä sen meille haluat antaa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä.
terveisiä Valkealasta. Ja lämmin kiitos teille kaikille rukouksista, joita olette keränneet sinne Jumalan maljoihin ihan tätä iltaa varten. Saakoon taivaan Isä antaa armossaan teille rukousvastauksia, mitä olette sitten rukoilleetkaan. Ja tuo, mitä sisko tuossa rukouksessa edellä sanoi, niin mielelläni olen näkemässä ja vastaanottamassa Jumalan voitelua, ja siksi jälleen asetun sellaiselle paikalle, niin kuin syyntakeettoman paikalle, ja annan Pyhälle Hengelle luvan käyttää minun kuulijani niin kuin hän haluaa, ja oikein pyydän sitä, että itsekin tässä puhuessani saisin hetken aikaa olla kuulijan paikalla, sillä saman sanan äärellä ja edessä ja varassa me ollaan niin puhujat kuin kuulijat. Ja niistä sytyttävistä sanoista, mitä veljeni tuossa edellä toi, niin jotakin niiltä alueilta voisin, jos Jumala sitä polkua siihen suuntaan avaa, niin hieman syventää ja mennä sille ikään kuin seuraavalle rappuselle siitä alaspäin. Uskotko sinä Jumalan lupauksiin? Joo. Jumalalla on meille jokaiselle valtavat, kauniit, ihmeelliset ja armolliset lupaukset. Hän on luvannut, oli sinun elämäsi tilanne minkälainen tahansa tänä iltana, hän on luvannut, että hän ei hylkää eikä jätä sinua. Vaikka tuntuisi, että olet aivan pimeässä ja olet erämaassa ja yksin, avuttomana ja heikkona, niin Jumala ei hylkää sinua. Hän on sinun kanssasi, hänen silmänsä sinua vartioitsee. Hän odottaa, että kun aika täyttyy ja hän näkee oman valmistustyönsä sinun elämässäsi ja saavuttavan sen pisteen, mihin hän on sinua johdattanut olosuhteiden kautta, niin hän antaa siunauksen sateen sinun elämäsi yllä. Älä heitä pois uskallusta, jonka palkka on suuri. Aloitan oman todistukseni lukemalla profeetta Jesajan kirjasta luvusta 33, joka on otsikoitu sillä tavalla, että valitus ja rukous ahdingon aikana. Jollakin tavalla se saattaisi sattua muutenkin siihen, mitä ajattelen, että Jumala haluaisi meille tänä iltana sanastaan jakaa. Nämä on erittäin lohdulliset jakeet, luvun 33, jakeet 5 ja 6. Ja nämä jakeet kuuluvat näin. Herra on korkea, sillä hän asuu korkeudessa. Hän täyttää Sionin oikeudella ja vanhurskaudella, ja hän on sinun aikojesi vakuus, avun runsaus, viisaus ja ymmärrys. Herran pelko on oleva Sionin aarre. Hän on sinun aikasi vakuus. Jos me oikein ymmärretään tämä ihmeellinen Jumalan lupaus, niin me voidaan olla yksimielisiä siitä, että kun me kerran saatiin Jumalan kädestä elämän lahja, hän tiesi kaikki päivät, joita meidän elämäämme tulee, ja hän on valmis niissä jokaisessa päivässä olemaan meidän aikamme vakuus. Sellainen vakuus, jonka puoleemme voidaan kääntyä elämämme erilaisissa tilanteissa, turvata väkevään Jumalaan. Ja hänen vastaanottonsa riittää olemaan auki ympäri vuorokauden. Hän on kuullakseen lastensa rukoukset ja huokaukset, että hän voisi niissä auttaa. Hän on myös aikojen vakuus siinä mielessä, kun ajatellaan ja katsellaan tätä maailmaa, jossa me eletään, jossa ennen sanottiin maalis-huhtikuussa, että kesä ja talvi tappelee, vettä lunta nakkelee. Oli Valkealassa päin tuollainen sanonta, kun käytiin niitä vaiheita, että välillä aurinko paistoi ja taas tulee lunta. Ja nyt kun tämä talvi oli tällainen, että ei oikeastaan sitä varsinaista talvea vielä ole ollut, niin ei nuo vanhat sanonnat sillä tavalla pidä paikkaansa. Mutta Herra, joka on aikojemme vakuus, on omassa sanassaan luvannut sellaisen lupauksen, johon minä henkilökohtaisesti olen uskomassa, kun Herra sanoo ihan siellä Raamatun alkulehdillä, että niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylväminen eikä leikkaaminen, ei vilu eikä helle,
ei kesä eikä talvi, ei päivä eikä yö. Eli Jumalan lupaus on siinä, että niin kauan kun täällä ollaan, niin nämä vuorottelut ovat todellisia Jumalan maailmassa. Se, että me nähdään tänä päivänä taivaiden voimien järkkyminen ja ettei ole sillä tavalla mitään niin sidottua ja pysyvää, kertoo vaan siitä, että Jeesuksen tuleminen on niin lähellä, että kovin pitkään tämä järjestelmä ei pysy, mutta Jumala on edelleen meidän aikojemme vakuus. Kun siellä Matteuksen evankeliumin luvussa 24 ja jakeessa 40 sanotaan sillä tavalla, että silloin on kaksi miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Ne ymmärretään, että siihen asti, kun Herra tulee hakemaan omansa tuulin ja pilviin, tapahtuu tuo kylväminen, tapahtuu niittäminen, tuo sadon korjuun aika. Jos me puhutaan tästä ajasta ensin, niin voidaan todeta, niin kuin siellä psalmissa sanotaan, ajatuksena psalmi 126. Kyynelin kylvetään ja riemuuten leikataan. Ja luen tämän psalmin nämä kuusi jaetta. Kun Herra käänsi Sionin kohtalon, niin me olimme kuin unta näkeväiset. Silloin oli meidän suumme naurua täynnä ja kielemme riemua täynnä. Silloin sanottiin pakanain keskuudessa, Herra on tehnyt suuria heitä kohtaan. Niin, Herra on tehnyt suuria meitä kohtaan, siitä me iloitsemme. Herra, käännä meidän kohtalomme niin kuin sadepurot etelämaassa, jotka kyynelin kylvävät, ne riemuiten leikkaavat. He menevät itkien, kun kylvösiemenen vievät, he palajavat riemuiten, kun lyhteensä tuovat. Silloin kun kaksi miestä on pellolla ja toinen korjataan talteen ja toinen jätetään, me eletään hetkessä, jolloin Herra tulee hakemaan omansa tuulin ja pilviin. Kun kaksi miestä on pellolla, me voidaan ajatella sitä ihan fyysisesti, että siellä peltotöitä tehdään silloinkin. Siellä on niitä, jotka uskovat Jeesukseen ja niitä, jotka eivät usko. Me voidaan ajatella toki tätä myöskin hengellisesti, että Jumalan pellolla on silloin työmiehiä sitä taivaallista kylvösiementä viemässä. Toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Toiset ovat niitä, joista sanotaan, että emmekö me Herra sinun nimessäsi tehneet sitä ja tätä, ja Herra sanoo, minä en tunne teitä. Kun ajattelen tätä aikaa ja tuota kyynelin kylvämistä, niin se, mitä Jumalan edessä olen omalta kohdaltani ajatellut ja kokenut, niin meidän kansamme keskuuteen tulee niin vaikeat ajat, ei ainoastaan meille, vaan koko maailman laajuisesti, että tuo fyysinen kylväminen tapahtuu kyynel silmin, niin kuin joskus aikoinaan, kun oli katovuodet. Me tullaan sellaiseen aikaan, jossa ei enää kylvetä eikä kynnetä sen takia, että saataisiin EU:lta tukieuroja, vaan me kylvetään sen takia, että saataisiin elämä ja saataisiin leipää. Ja olen ymmärtämässä, että tulee sellainen aika, että nyt vaikka maanviljelijöitä aliarvostetaan ja karjan kasvattajia aliarvostetaan, niin heidän ovilleen tulee Kehä Kolmosen sisäpuolelta porukkaa koputtelemaan, voisinko minäkin saada leipäpalasen, voisinko minä saada ravintoa. Osat muuttuvat ikään kuin toisin päin, niin kuin tänä päivänä on. Se johtuu siitä, että kylvön ja sadon laki kulkee eri lailla, niin kuin se on kulkenut silloin, kun kaikki oli järjestyksessä. Nyt voi olla, että tänä vuonna toukokuussa pipopäässä kolataan lunta. Se voi olla näin, jolloin sato menee ja tämä ajallinen järjestelmä sillä tavalla murenee, että maamies joutuu kylvön viemään kyynelten kanssa sinne peltoonsa, karjan kasvattamaan kyynelten kanssa, rukoilemaan Jumalalta siunausta. Jossakin on vielä vähän niin kuin muotomenona kevään kylvön siunaus, että ollaan hienoissa vaatteissa jossakin pellon nurkalla ja lauletaan ehkä joku laulu ja sitten siunataan se kylvövakkanen noin näöllisesti. Mutta kun tämä aika tulee, että kyynelin kylvetään,
niin silloin se ei ole näön vuoksi, eikä se ole sellainen rituaali, vaan Jumalan kylvömiehet, niin uskovaiset kuin uskomattomatkin, se oman kylvösiemensä vievät ja polvistuvat sen pellon ääreen, että anna hyvä Jumala tämän sadon onnistua, anna sen nousta oraalle. Älä Herra vie tätä hallan kautta, älä vie rakeiden kautta, vaan anna hyvä Jumala pellosta ravinto ihmisille leiväksi ja niin kuin tulevaisuudeksi ja elämäksi. Kyynelin kylvämisen aika. Ja ajattelen sillä tavalla, että niin pienet kuin isotkin pellot tulevat jonakin päivänä viljelyyksi. Jopa niin pitkälle, että puistoihin istutetaan perunaa. Että jonkunlaista ravintoa olisi. Me nyt kuvitellaan ja ehkä ajatellaan tämä tilanne mahdottomana, koska me nähdään, että mehän voidaan mennä noihin suuriin tavarataloihin ja kauppakeskuksiin ja kerätä kärrit täyteen ja maksaa siitä omalla Visa Electronilla tai millä kelläkin läpykällä maksetaan. Mutta sinä päivänä, kun tämä järjestelmä murenee, niin ei ole tätä mahdollisuutta. Nuo kaupat tyhjenevät muutamassa hetkessä, kun ihmiset keräävät tavaraa kärreihin ja menevät kotiin ja täyttävät autotallinkin kaikella kuivatarvikkeilla. Jos ajatellaan sitä vaihetta, mikä hengellisesti on vieläkin tärkeämpää kuin tämä ajallinen kyynelten kylvötyö, niin minä ajattelen sillä tavalla, että uskovat, jotka rakastavat Jeesusta, jotka ovat konservatiivisen raamatun tulkinnan kannalla, pitäytyvät Jumalan kirjattuun sanaan ja riippuvat siinä. Nämä Jumalan valtakunnan kylväjät vievät oman kylvösiemensä itkien. Miksi he vievät sen itkien? Heillä on sydämessään sitä samaa kipua, mitä meidän vapahteemme tuntee tänä päivänä, kun hän katselee korkeudestaan ja pyhyydestään Suomen Sionia, jossa on monenlaisia virtauksia ja monenlaiset tuulet puhaltavat. Nämä Jumalan kylväjät menevät kyynel silmin. He kulkevat sitä samaa tietä, josta Paavali kirjoittaa, että hän on kyynelin neuvonut päivästä päivään niitä omiaan, ja hänen sisäinen murheensa oli siinä, että saavuttaako tuo kylvetty sanan siemen sen oikean maaperän, lähteekö se kasvamaan, tuleeko tervettä kasvua. Ja tämä on Jumalan sydämeltä tullut murhe. Ja sitä kantavat ne ihmiset, Jumalan kylvömiehet, jotka tässä lopun aikana kulkevat Jumalan vainioilla. Itkien he menevät, kun kylvösiemenensä vievät. Se ei ole mikään ihan vaan läpihuutojuttu. Tiedän, että monet julistajat itkevät omaa itkuansa siellä hiljaisuudessa, kun he näkevät, että muurit on alhaalla ja portit on murrettu. Niin kuin Nehemian kirjassa kirjoitetaan. Siellä, katso jos löydän sen tähän helposti, niin luen sen siitä. Kun Nehemia saa kuulla, hänen luokseen tulee maanmiehiä ja sanovat, mitkä tilanteet siellä Jerusalemissa ovat, niin sanotaan, että tämän kuultuani minä istuin monta päivää itkien ja murehtien, ja minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Ja sanoin, oi Herra taivaan Jumala, sinä suuri ja peljättävä Jumala, joka pidät liiton ja säilytät laupeuden niille, jotka sinua rakastavat ja noudattavat sinun käskyjäsi. Ja hän vuodattaa rukouksen Jumalan eteen. Nyt jos Nehemialle olisi sanottu sillä tavalla, niin kuin tänä päivänä sanotaan niin helposti, että järjestetään tässä tällainen ylistyskokous. Ei Nehemian sydän ollut ylistyksen sydän, vaan se oli täynnänsä sitä Jumalan murhetta, jota Jumala oli laskenut siihen, että Jerusalemin muurit olivat alhaalla ja portit olivat tulella poltetut. Tai kun ajatellaan Jeremiaa, olihan siellä elämänsä tilanteissa, niissä itkulaaksoissa kulkija milloin kaivon pohjalla. Ei siellä ylistyslaulut laulettu, mutta siellä oli profeetan kyyneleet. Niitä kyyneleitä pyyhki silmistänsä Paavali ja monet Jumalan kylväjät tänä päivänä. He itkevät sitä tilaa, jossa Suomen Sion on. Jumala haluaisi antaa väkevän ja voimakkaan herätyksen, niin kuin veli tuossa sanoi. Mutta jos se tapahtuu vain sen kautta,
että Jumala joutuu pistämään oman kansansa polvilleen, niin sekin on Jumalan armo. Ja olen näkemässä, että tähän suuntaan me ollaan menossa. Kyynelin kylvetään, mutta sitten kun Jumala ilmestyy, sitten riemulla leikataan. Hesekielin kirjassa on kerrontaa siitä murheesta, joka taivaan isällä on. Ja kun hän sanoo luvussa 34, tämä on oikeastaan otsikoitu sillä tavalla kuin Israelin paimenet. Ja kun Herra sanoo, että minä itse kaitsen lampaan ja vien itsenne lepäämään, sanoo Herra, kun minä kävelyllä näitä sanoja ajattelin. Minä koin suuren lämmön Jumalan sydämeltä, kun hän sanoi, että minun lampaani, minun rakkaat lampaani. Ja Jumalan huoli oli siinä, että Jumalan seurakunnan keskellä oli silloin ja on tänäkin päivänä niitä, joille ei kelpaa se Jumalan hyvä ruokamaa, vaan niin kuin tuossa jakeessa 18 lukua 34 sanotaan, eikö teille riitä, että olette hyvällä laitumella, kun vielä tallaatte jaloillanne loput laitumestanne, ja että saatte juoda kirkasta vettä, kun vielä hämmennätte jaloillanne loput. Minä itse kaitsen lampaani, sanoo Herra, ja vien ne lepäämään. Kadonneet minä tahdon etsiä, eksyneet tuoda takaisin, haavoittuneet sitoa, heikkoja vahvistaa. Mutta lihavat ja väkevät minä hävitän, minä kaitsen niitä, kun oikein on. Kun Jumalan kylväjä vie kyynelin sitä omaa kylvösiementään, hän tietää, niin kuin Paavali sanoi, että minä tiedän, että minun lähtöni jälkeen tulee raatelevaisia susia, jotka eivät laumaa säästä. Se oli yksi Paavalin kyynelvirran syy. Hän tiesi, että vihollinen valvoo, saatana valvoo. Joskus tuntuu niin, että se on jokaisessa tilanteessa jo tuulikaapissa vastaanottamassa, siis sielun vihollinen, niitä, jotka tulevat Jumalan sanaa kuulemaan. Ottaakseen pois heiltä sen luottamuksen, etteikö Jumala heitä voisi tänä päivänä auttaa. Varastamassa, tappamassa ja tuhoamassa, sammuttamassa. Vihollinen tulee ja sen takia Paavali itkee ja rukoilee seurakunnan kautta. Ja hänellä oli huoli siitä omasta seurakunnastaan ja hän oikein odotti aina, että mitä sille seurakunnalle kuuluu. Onko se säilynyt sillä tavalla vapaana kaikista perkeleen juonista? Onko se saanut säilyttää sen alkuperäisen uskon? Onko se langennut ulkokultaisuuteen? Onko se langennut johonkin tiettyyn juttuun muuhun? Se oli Paavalin murhe. Ja tämä murhe on jokaisen, joka Jeesusta rakastaa, tämä yhteinen murhe. Mitä kuuluu minun veljelleni, mitä kuuluu minun siskolleni tänään? Voinko minä omalla elämälläni olla viitoittamassa tietä sen ristin luokse juurelle, jossa syntinen armahdetaan ja vapahdetaan? Minä ajattelen niin, että kun Jumala antaa kylväjälle siemenen, se kylvösiemen on täydellinen. Se ei ole mikään sellainen epämääräinen ja sellainen huono siemen, vaan se on ehdottomasti hyvää siementä Jumala antaa kylvettäväksi. Ja meidän vastaanottokykymme on vaan niin rajallinen, että me ei uskalleta ottaa. Me ei osata ottaa Jumalan lupauksia niin kuin hän haluaisi meidän vastaanottavan. Ja osittain se johtuu siitä, että sielunvihollinen on jo siellä tuulikaapissa varttumassa. Ja se on asettamassa jo tietyt rajoitteet ja tietyt ehdot, että jos Jumala tuolla ja tuolla tavalla ehkä toimii ja sanoo, niin sitten tuo sana on varten otettavaa. Mutta ei, siellä on tänään sellainen ja sellainen puhuja, et sinä siltä voi saada mitään. Etkä muutenkaan, kun sinun elämässäsi on syntiä. Joka askeleelta, mitä Jumalan ihminen lähestyy Herran huonetta, vihollinen on syytöksinen, et sinä ole arvollinen tulemaan tähän joukkoon. Ei tämä kuulu sinulta. Ei Jumala sinua sillä tavalla rakasta, koska sinulla on sitä ja tätä elämässäsi. Kyllähän sinä sen tiedät, että sinulla on tällainen ja tällainen juttu.
ja ihminen joutuu painamaan päänsä, jos sitä vihollista kuulee ja myöntämään, että se on oikeassa. Mutta Jumala haluaisi antaa meille sellaisen varmuuden, että me tietämällä tiedämme, että Jeesus on syntisten ystävä ja hän haluaa auttaa meitä meidän elämämme taisteluissa ja vaiheissa. Jumalalla on hyvä suunnitelma meitä jokaista varten. Kyynelin kylvävät ihmiset vievät edelleen väkevää sanaa eteenpäin. Ja kun tulee tuo päivä, josta veljeni tuossa omassa todistuspuheenvuorossaan mainitsi, että Jumala ilmestyy siellä, kun ihmiset ovat polvillaan, kun ihmiset antavat kunnian Jumalalle, ja tulee se päivä, jolloin riemulla niitetään. Kiitos Jumalalle siitä. Toisessa kuningasten kirjassa on kohta, jonka avaan tähän. Tässä kerrotaan profeetta Elisasta. Elisa oli profeetta Elian seuraaja. Siihen aikaan profeetat edustivat Jumalaa. Jumala oli antanut profeetoille valtuudet ja sanansa. Ja sen takia hebrealaiskirjassa sanotaan, että muinoin monesti ja monella tapaa Herra puhui profeettan kautta, mutta viimeisenä päivinä hän puhuu meille pojan kautta. Niin tämä profeetta Elisa kulki Jumalan johdatuksessa ja ohjauksessa. Ja tässä luvussa 2, jakeesta 19, jakeeseen 22, luen nämä Raamatun tekstit. Tämä on yksi sellainen Jumalan käsittämätön juttu, minkä Jumala teki palvelijansa nähden ja hänen avullaan. Ja kaupungin miehet sanovat Elisalle, katso, kaupungin asema on hyvä, niin kuin Herrani näkee, mutta vesi on huonoa ja maassa syntyy keskosia. Hän sanoi, tuokaa minulle uusi malja ja pankaa siihen suoloja. Ja he toivat sen hänelle. Niin hän meni vesien lähteelle ja heitti siihen suolat sanoen, näin sanoo Herra, minä olen parantanut tämän veden, siitä ei enää tule kuolemaa eikä keskenmenoa. Niin vesi tuli terveelliseksi aina tähän päivään asti Elisan sanan mukaan, jonka hän puhui. Tämä Raamatun paikka on minulle erityisen rakas siinä, että minä olin kerran tilanteessa, jossa oma kaivomme vesi oli saastunut. Me tultiin uudesta kaupungista vähän niin kuin lomaviikonloppua viettämään ja kun vettä sieltä ämpärillä sitten vinsattiin ylös, niin ensimmäisessä ämpärissä oli hiiriä, siellä oli useampia hiiriä siellä kaivossa silloin ja se oli ihan järkyttävän hajuista tuo kaivon vesi silloin. Ja me olimme silloin kauhuissamme, että miten me tästä eteenpäin ja sitten sanon, että Raamatussa on sellainen kohta, missä profeetta heittää suolaa kaivoon ja se kaivon vesi tulee sitten hyväksi. Hanne silloin pieni tyttö, olisiko ollut 10-15 välillä jossain siellä, niin sanoi, että isä, että mehän voidaan tehdä samalla tavalla. Lapsella on ehkä enemmän uskoa kuin aikuisella ja niin me sitten kävimme toteuttamaan Jumalan sanaa ja Pirjo etsi sieltä kaapista sellaisen savikupin, mitä ei ollut käytetty aikaisemmin. Se oli siellä jostakin mistä liet tullut ja siihen laitettiin suoloja. Ja sitten Hanne luki Raamatusta tämän Raamatun jakeen ja me siunattiin se suola-astia. Ja sitten minä iltapimiässä menen sinne kaivolle ja Jeesuksen nimessä heitän pienen mitallisen sitä suolaa sinne kaivoon. Ja sitten seuraavana aamuna minä vinssaan sitä kaivoa ja otan mukilla vähän vettä ja nuuskaan sen. Ja ei siinä tunnu olevan mitään vikaa. Minä maistan täysin virheetöntä vettä. Jumala teki ihmeen. Ja se, että miltä minusta tuntui silloin sisimmässäni, niin se tuntui ihan mahtavalta. Suola ollaan me Jumalan ihmiset. Ja Jumala haluaisi, että me tässä lopun ajassa olisimme niin suolaisia, että me pystyisimme tekemään kaupungin terveeksi, paikan terveeksi, missä ikinä me ollaan. Ja siihen Jumala on kutsumassa meitä uskossa luottamaan hänen mahdollisuuksiinsa ja hänen apuunsa ja hänen voimaansa. Jumala haluaisi
raittiin ja terveen sanan kautta hoitaa ei ainoastaan seurakuntaa, vaan ympärillä olevan alueen, mikä laajuus se sitten milläkin seurakunnalla on. Ja kun Jumala antaa taivaasta suolan, että ihminen on suolainen, niin hän ei enää puhukaan niitä ja näitä, vaan hänen sanomansa keskittyy siihen, mitä Jeesus on tehnyt. Mitä ristinpuulla on tapahtunut ja mikä on sovintoveren hinta. Mikä on ihmisen elämän ja katoavaisuuden asia ja olemus täällä ajassa. Mikä on Jumalan pelastava suunnitelma Kristuksessa Jeesuksessa? Kun Jumala saa antaa suolansa ihmiseen, niin silloin sieltä väistyy kaikki sellainen epäilys, epätoivo, epäuskokin. Jumalan suolaama ihminen tekee sen tehtävän, jota varten se on lähetetty. Ihmisen kautta Jumala edelleen puhuu ja vie omaa evankeliumin sanomaansa eteenpäin. Jumala on ihmeellisen armollinen. Profeetta Jesaja kirjoittaa siitä näköalasta, joka on sen jälkeen, kun Jumalan ihmiset ovat kyynelin kylväneet, kun ne saavat riemulla leikata. Niin täällä sanotaan, että erämaa ja hietikko iloitsee, aromaa riemuitsee ja kukoistaa kuin lilja. Ja tässä kohtaa ajattelin sillä tavalla, että tämä erämaa tarkoittaa sinua ja minua, jotka kuljemme siinä omassa erämaan vaelluksessamme kohden kirkkauden maata. Me koetaan erämaan tuskat, vastoinkäymiset ja ahdistukset. Mutta tulee päivä, jolloin meidän erämaamme puhkeaa kukkaan. Sen tekee Jumalan armo Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sana sanoo sen niin kauniisti. Se kauniisti kukoistaa ja iloitsee ilolla ja riemulla. Sille annetaan Libanonin kunnia, Karmelin ja Saaronin ihanuus. He saavat nähdä Herran kunnian, meidän Jumalamme ihanuuden. Vahvistakaa hervonneet kädet, voimistakaa horjuvat polvet. Näitä sanoja sanotaan silloin, kun suola on saanut tehtävänsä tehdä meidän elämässämme. Ja kaiken sen, mikä joutaa tähän maailmaan, saa jäädä ikään kuin toiselle sijalle. Siirtyä ikään kuin taka-alalle, se ei enää sillä tavalla merkitse. Vielä kun me eletään näitä hyvinvoinnin aikoja ja päiviä, me rakennetaan tätä omaa henkilökohtaista elämäämme. Me rakennetaan monenlaisilla elementeillä. Meillä on paljon turhaa, paljon sellaista, mitä oikeasti emme tarvitse. Mutta me vaan keräämme ympärillemme tavaraa ikään kuin eläisimme täällä aina ja iankaikkisesti. Mutta meidän elämä on kovasti katoavaista. Vuodet vierivät hyvin nopeaa vauhtia. Muutama tunti sitten, eilen iltana katsottiin jotain videotallenteita, mitä joskus lasten kanssa ollaan otettu, kun ollaan käyty lammen rannalla, että hyvänen aika, onko siitä jo näin monta vuotta, kun tämä tapahtui. Ihan niin kuin eilinen päivä olisi ollut, mutta niin vuodet vierivät nopeasti pois. Mutta kun Jumala saa koskettaa meitä, kun sieltä ahdistuksesta ja sieltä kyynelaakson pohjalta nousee alaspainettu ihminen, ei enää omassa voimassa, vaan Jumalan ylösnousemus voimassa, niin hän on sisältäpäin rikas ja tyydytetty. Hän on autuas ihminen, eikä hän tarvitse keltään mitään. Hän tietää, minä olen saanut Jumalalta minun syntini anteeksi, ja se riittää. Jumala on koskettanut minua. Vahvistakaa hervonneet kädet, voimistakaa horjuvat polvet. Sanokaa hätääntyneille sydämille, olkaa lujat, älkää peljätkö. Katso teidän Jumalanne, kosto tulee, Jumalan rangaistus, hän tulee ja pelastaa teidät. Usein olen ajatellut, että tuo kosto tulee tuossa Raamatun jakeen keskellä, että se jotenkin rikkoo tuon kauniin Jumalan sanojen, tuon pyhän ketjun. Mutta kosto tulee kohtaamaan jumalatonta maailmaa.
Se tulee kohtaamaan niitä, jotka eivät usko Jumalaa. Toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Se on Jumalan suunnitelma, sen takia tuo rangaistus on kirjoitettu myöskin tähän Jumalan lupauksien sivulle, josta noita sanoja meille yhdessä luin. Kosto tulee Jumalan rangaistus, hän tulee ja pelastaa teidät. Ja mitä silloin tapahtuu? Silloin avautuvat sokeain silmät ja kuurojen korvat aukenevat. Silloin rampa hyppii niin kuin peura ja mykän kieli riemuun ratkeaa, sillä vedet puhkeavat erämaahan ja aromaahan purot. Hehkuva hiekka tulee lammikoksi ja kuiva maa vesilähteiksi. Aavikkosutten asunnoissa, missä ne makasivat, kasvaa ruoho ynnä ruoko ja kaisla. Ja siellä on oleva valtatie, ja sen nimi on Pyhä Tie. Sitä ei kulje saastainen, se on heitä itseänsä varten. Joka sitä tietä kulkee, ei eksy, eivät hullutkaan. Ei ole siellä leijonaa, ei nouse sinne raateleva peto, ei sellaista siellä tavata, lunastetut siellä sitä kulkevat. Niin Herran vapahdetut palajavat ja tulevat Sionin riemuiten, päänsä päällä iankaikkinen ilo, riemu ja ilo saavuttavat heidät, mutta murhe ja huokaus pakenevat. Kukoistava autiomaa ja pyhä tie, se on meille jokaiselle tarkoitettu. Jumalan läheisyydessä, Jumalan hyvässä hoidossa, vaikka meidän polkumme kulkee Kyynänlaakson kautta, Herra muuttaa sen lähteiden maaksi ja syyssade peittää sen siunauksillaan, ne sanoo Jumalan sana. Jos sinä tänä päivänä olet ahdistuksessa ja kannat oman vaivasi valjaita, niin tiedä, että päivä tulee, jolloin sinun valjaasi otetaan sinun yltäsi pois. Se taistelu, jota olet käynyt, niin sinä saat laskea ja tuon taistelun jalkoisi juureen. Jeesus on voittanut sinussa tuon kohdan, ja sinä saat hänen voimassaan kulkea eteenpäin. Vaikka sinä tänään kuljet pää painettuna ja ajattelet, miten sinä tästä ajasta selviät, miten sinä selviät ja miten sinun lapsesi tulevat selviämään ja pärjäämään, niin tiedä, että Jumalalla on suunnitelma, ja se suunnitelma on hyvä. Hän on luvannut pelastaa sinut aina perhekuntaasi myöten. Hän tietää, missä kohtaa me mennään. Ja useimmiten on sillä tavalla, että kun me ajatellaan ja sanotaan Jumalalle, että minkä takia Herra sinä viivytät, vaikka minä olen näiden rakkaiden puolesta rukoillut monta vuotta ja aina edelleen näyttää, että ei ole mitään tapahtunut silmin nähtävää, niin oletko huomannut, mitä sinun omassa sisimmässäsi on tapahtunut? Mitä Jumalan kaipausta, mitä halajamista ja mitä rukousta, mitä sanan etsimistä ja sanan turvautumista ja tukeutumista? Ei Jumala tee virheitä sinun kohdallasi. Raamatussa ei ole yhtään ihmistä, kenen kohdalla Jumala olisi epäonnistunut. Ja olen vakuuttunut siitä, että ei hän epäonnistu sinunkaan kohdallasi. Vaikka sinä ajattelet sillä tavalla, että tämä tilanne on täysin mahdoton, niin ei se ole mahdotonta taivaalliselle isälle. Hänelle on kaikki mahdollista. Hän pystyy avaamaan oven siihenkin, missä sinä et ovea näe. Hän pystyy antamaan ravinnon siitäkin, mikä ei sinun mielestäsi ole millään tavalla ravinnoksi muotoutuvaa. Hän pystyy ohjaamaan siunauksen sellaiseen paikkaan, missä sinä kaikkein vähiten mahdollisesti sitä osaat odottaa. Ja Jumala näyttäisi olevan luonteeltansa aika pitkälle sen kaltainen, että hän yllättää sinut sillä tavalla, mitä sinä kaikkein vähiten osaat omaan elämäsi odottaa. Hän on yllättävä yllätyksien Jumala. Ihan niin kuin isä oman lapsensa joskus yllättää, niin hän tekee sellaisen yllätyksen, että lapsi varmasti yllättyy siitä isän tekemästä, rakentamasta yllätyksestä. Ja tuo lapsi sitten on aivan hämmennyksissä, että isä, että millä tavalla sinä osasitkaan minut yllättää. Niin kuinka paljon enemmän taivaallinen isä osaa pitää meistä huolta sillä tavalla, että hän yllättää meitä silloin, kun hän hyväksi niin katsoo. Ja vaikka sinä tänään kuljet sitä omaa erämaasi tietä, omaa sellaista varjopolkuasi, niin Jumala tietää ja näkee sinut. Hän seuraa sinua silmillään. Ja niin kuin sanassa sanotaan, että hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua, niin sinä olet hyvissä käsissä taivaallisen isän silmien alla. Ja hän haluaa antaa sinulle sinun elämääsi sen suolan,
jota me lopun ajan ihmiset tarvitaan. Hän haluaa antaa sinulle alkuperäisen suolan. Etä sinä kaupastakaan, jos sinä voit valita, että on sellaista suolaa, mikä on tullut jotain, mikä on lattialta kerätty viimeisenä laitettu laatikkoon, niin etä sinä sellaista suolaa halua ottaa käyttöön ja laittaa oman ruokasi mausteeksi ja sillä suolata omaa ruokaasi, vaan sinä haluat puhtaan suolen. Ja Jumalan murhe ajattelee niin, että tänä päivänä on siinä, että suola, jota kylvetään tämän kansan keskuudessa, ei ole puhdasta suolaa. Siellä on minkälaista menestystä kenelläkin on takana, mutta harva opettaa sitä polkua, että kyynelin kylvetään ja että joskus riemulla leikattaisiin. Että me joudutaan kulkemaan monen ahdistuksen kautta, että ahdistuksessa aina meidän turvamme on ikiaikojen Jumala ja että meitä kannattavat iankaikkiset käsivarret. Olen nähnyt matkani varrella paljon Jumalan ihmeitä, mutta olen nähnyt myös paljon kyyneleitä ja särkymisiä. Ja minä ajattelen niin, että kun Jumala jollekin pojalleen ja tytölleen uskoo kärsimyksen valjaita, se on suurta rakkautta ja armoa Jumalan maailmasta, sillä hän on tekemässä jotakin hienoa tuon ihmisen kohdalla. Joku ihminen saattaa käydä elämässään läpi käsittämättömiä juttuja, jota lähimmäiset ihmettelevät, että minkä takia uskovaiselle ihmiselle tuollaista herkkua tarjoillaan, kärsimystä kärsimyksen päälle. Ja kun jonakin päivänä Jumala sitten tuon prosessinsa päättää, niin siellä on ihminen, kellä on suuri Jumala, yliluonnollinen, väkevä Jumala. Että sellainen ihminen, joka on niin särkynyt, että sen särkyneen huulilta toinen särkynyt voi kuulla mahdollisuuden, toivon ja lupauksen sanat. Ei Jumala hylkää eikä jätä. Vaikka hän koettelee, ei hän kuitenkaan hylkää. Tiedän, että monet teistä kärsivät omassa olemuksessaan sairauden runtelua, sairauden valtoja ja olet ihmetellyt, että Jumala ei tässä kohtaa sinua paranna eikä laske ikään kuin ahtaasta avaralta. Ei Paavalikaan päässyt, vaan Paavalille Herra sanoi, kun Paavali monta kertaa sitä rukoilija pyysi, että Herra sanoi hänelle, että minun armossani on sinulle kyllä, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ja sitten Paavali sanoi, että sen tähden minä kerskaan heikkoudesta, että Jumalan voima asettuisi minuun asumaan. Hän oivalsi sen, että Jumala on niissä, jotka ovat särkyneitä ja heikkoja. Särkynyttä ja murtunutta et sinä Jumala hylkää. Ja sitten kun kaiken kärsimyksen keskellä, kaikkien vaivan valjaiden alta, kun Jumala yliluonnollisella tavalla ilmestyy ja laskee voimansa henkensä väkevyyden, että ihminen nostetaan sieltä omasta sairausvuoteestaan jälleen armahdetun asemaan, niin hänellä on suuri Jumala. Hänellä on suuri Jumala ja hän ihmisenä itsessään on pieni. Mutta ellei ihminen saa näitä asioita käydä omassa elämässään läpi sitä Jumalan pienennyskoulua, niin siinä käy helposti sillä tavalla, että ihmisellä on pieni Jumala, mutta suuri se oma ego, joka päättää ja toimii ja sanoo, että kun minä menen ja teen näin, niin tapahtuu näin ja noin. Usko sinäkin samalla tavalla ja tee sinä samoja asioita, niin sinäkin voit olla terveenä ja vapaana ja rikkaana ja onnellisena ja ajella milloin Volvolla, milloin Mersulla. Ihminen, joka ei ole rikkoutunut, saattaa hyvin helposti ajatella sen menestyksen, että menestys on sitä, että minulla on rahaa taskut täyteen ja on useampia autoja autotallissa, minkä vähän valitsen niin kuin värin mukaan, että mikä on fiilinki aina milloinkin lähteä kauppareissulle, että otanko punaisen vai mustan auton tänään. Ei menestys Jumalan maailmassa ole sen kaltainen. Jumalan maailmassa menestyvät ne pienet ihmiset, jotka sieltä oman elämänsä soraläjästä huultavat. Minä painan huuleni tomuun, ehkä vielä on toivoa. Kun Jumala nostaa alas painetun ja asettaa hänet ruhtinasten rinnalle, hän tietämällä tietää, mistä hän on tullut. Hän tietää ja ymmärtää, en minä omassa voimassani ole noussut tästä, siitä missä minä olin, vaan Jumala on armahtanut minut, hän on nostanut minut. Ja tällaisille ihmisille, Jumalan koulussa koulutetuille ihmisille, Jumala antaa sanan suolan, joka on suolaa, joka oikeasti suolaa. Älä sen tähden katso mahdottomana tilannetta, jos sinä tänä päivänä sairastat
ja kärsit monenlaisten ongelmien kanssa. Niillä kaikilla on oma paikkansa, oma tehtävänsä. Ja minä tiedän sen, että koska tahansa, kun sinun kohdallasi se Jumalan kello on käynyt loppuun, kun sinulla on se parantumisen päivä, sinä vaan parannet, oli siellä rukoilijana sitten kuka tahansa, tai olitpa yksin kotonasi, tai kulitpa tuolla liikenteessä, niin kun sen parantumisen hetki on, niin silloin sinä parannet. Se on Jumalan tarkassa tiedossa, ja Jumala ei tee virhettä. Kun me kerran tultiin Uudestakaupungista Valkealaan, ja vähän siinä nurmikkoa leikkasin, ja koin, että nyt ei asiat olekaan oikein hyvin, ja menin sinne nurkan taakse, ja kaikki tuli ylös, mitä oli sinä päivänä syönyt, ja lähti kuumen nousemaan ja meni voimat kaikki ihan yhtäkkiä. Ja Pirjo ja lapset ihmetteli, että mikähän tuolle isälle nyt tuli, että se noin meni huonoon kuntoon ja sängyn pohjalle asti ja kuumen nousi. Ja olin siinä aika huonossa tilanteessa ja Pirjo yritti sitten, kun muutama päivä oli mennyt, että yritän nyt vähän syödä edes jotain. Ja yritin sitten Pirjon mieliksi vähän syödä ja sitten menen taas ulos ja kaikki tulee sitten ulos, kun ei mikään pysy sisällä. Ja siellä yösydännä sitten, kun Herra kysyy, että ootko sinä valmis lähtemään. Ajattelin, että nyt tässä ollaan kuoleman edessä, niin muotoilin Herran edessä sellaista ajatusta, että Herra, jos minun vuoroni on tässä nyt lähteä, niin en minä muuten uskalla lähteä, mutta minä turvaan Jeesuksen vereen. Hänen uskomalla minä uskalla lähteä, jos minun lähtövuoroni on. Mutta minä kuitenkin heräsin siihen seuraavaan päivään. Ja sitten kun meillä on matkaa jonkun verran kaupalle ja minä olin ainoa, jolla on ajokortti, niin piti lähteä sitten kauppaan näiden kanssa, että saatiin jotain ruokatarvikkeita heille. Ja Pirjo oli jo monta kertaa rukoillut minun puolestani, lapset oli rukoillut minun puolestani, he oli kovin huolissaan. Ja tuo kuume ei hellittänyt millään tavalla. Ja sitten vielä kun kävin nurkan takana pissalla, niin huomasin, että pissan väri oli muuttunut punaiseksi, että ei se ihan normaalia ole. Niin tuo kauppareissu oli sitten sellainen, että minä toivoin, että voi kun ei siellä, tai löytyy sitä jauhelihaa sieltä ABC:ltä, ettei tässä mennä siihen kylän pikkukauppaan, kun siellä pikkukaupassa kaikki tuntee minut ja minä kellekään ei jaksaisi sanoa yhtään mitään. Niin. ABC:llä ei ollut silloin jauhelihaa ja niin joudun menemään siihen pikkukauppaan ja toiselle puolelle kauppaa pysäytän auton siihen tien viereen ja lähden kävelemään sitä kauppaa kohti ja puolessa välissä tietä siinä kohtaa missä katkoviiva kulkee yhtäkkiä Jumalan voima kulki minun lävitseni. Siinä pienessä hetkessä kukaan ei rukoillut minun puolestani, en ollut mitenkään taivaallisessa virityksessä enkä värityksessä, mutta Jumalan aika oli juuri siinä valkoisen katkoviivan kohdalla. Siinä hän kohtasi minua ja hetkessä paranin siitä vaivasta. En tiedä mikä siinä oli ja kävin ostoksilla ja menin kotiin ja sen jälkeen lähdin 10 kilometrin lenkin. Lähdin ihan kokeilemaan sitä, että mitenkä nyt toimii tuollaisen taudin jälkeen, niin ongelmitta pystyy suoriutumaan tuon lenkin. Kun Jumalan aika on, niin sitä ei voi kukaan niin kuin muuttaa. Se on, Jumala on suunnitellut ajat, kohtaamiset, parantumiset, kaiken. Jos sinä tänään kannat vaivan valjaita, minä ajattelen niin, että jospa tänään olisi sinun kohdallasi päivä, jolla Jumala koskettaa sinua parantavalla kädellä. Jos sinulla on maksan alueella ongelmia, Herra koskettaa sinua tänään. Onko täällä joku sellainen, jolla on maksan alueella ongelmia? Sinä voit antaa merkin kädelläsi. Herra koskettaa sinua siellä. Hän tietää ja kun ajelin tänne päin, niin Herra puhui minulle, että jonkun ystävän maksa tulee terveeksi. Se ei ole minun sanojen varassa, vaan se on Jumalan armokosketus, mikä menee ja vaikuttaa. Kun Jumalan aikataulu on kohdallaan, silloin tapahtuu, niin kuin me sanotaan, ihmeitä ilman määrää. Me vaan ihmiset ollaan sellaisia, että helposti sanotaan, että kun minä kun rukoilin, niin siinä tapahtuu jotain. Loppujen lopuksi kysymys on siinä, että Jumalan aikataulu on kohdallaan. Oli siinä rukoilijana sitten kuka tahansa tai ei ketään, niin ihminen vaan paranee, koska se on Jumalan suunnitelma siinä kohtaa ihmisen elämässä. Ei Jumala ole kenenkään kohdalla tehnyt virhettä vielä, ketä täällä meitä nyt on ollutkaan kaikkina aikoina, vaan Jumala on täydellinen ja täydelliset ovat hänen tekonsa.
Yhtä hän kohtelee yhdellä tavalla, toista toisella tavalla, mutta kaikkia rakkaudessa. Ja jokaisen kohdalla isällä Jumalalla on unelma, että hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen pyhä veri ei olisi turhaa vuotanut, vaan ihminen saisi vastaanottaa maailman parhaimman lahjan, iankaikkisen elämän toivon, Kristuksen verihaavojen kautta. Se on Jumalan, Isä Jumalan sydämellä se kaikkein korkein unelma. Ja sen takia Jumala murehtii tänä päivänä siitä, että Suomen Sion on tilassa, missä se on. Ihmiset kulkee niin monenlaisten narujen perässä, kulkee monenlaisten lähteiden äärellä, ammentavat niin monenlaisesta kupista itsellensä ruokaa, eivätkä voi hyvin. Mutta ne, jotka pysyttäytyvät Jumalan sanassa, ne pienet ihmiset, jotka turvaavat siihen Jumalaan, joka Raamattu ilmoittaa, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, heidän elämässään, heidän sydämessään virtaa elämän vesien virrat. Se alkuperäinen, aito virta. Ja Jumala haluaisi, että tuo virta leviäisi aina laajemmin ja laajemmin. Mutta kun Herra näkee tämän kansan, joka on luopunut elävästä Jumalasta, Jumala joutuu antamaan tälle kansalle, niin kuin koko rajojen ulkopuolia myöten aina kaukaisin maihin asti, niitä vaikeita aikoja, jossa ihmiset löytävät jälleen elävän Jumalan siellä vaikeuksien keskellä. Kyynelten kylvämisen aikaan Jumala ilmestyy. Se on se aika, jonka olen omassa elämässäni nähnyt sellaiseksi ajaksi, kun Jumalan herätys tulee tämän kansan keskellä. Se tulee kyynelkylvön aikaan. Siihen asti me joudutaan kulkemaan. Tietysti ajassa tapahtuu koko ajan. Herra tekee työtään ihmisten sydämissä ja yhdelle Jumala ilmestyy yhdellä tavalla, toiselle toisella tavalla, mutta kansallisesti ajattelen silloin, kun kansa on polvillaan, huutaa elävän Jumalan puoleen, silloin Jumala ilmestyy. Ja ihmiset menevät sinne kylvösiementä viemään, he menevät itkien ja palaavat riemuiten kuin lyhteensä tuolla, niin ajallisesti kuin hengellisestikin. Minä ajattelen niin, että kun me ollaan yhdessä, kun Jumalan sana julistetaan niin kuin se kirjoitettu on, että on oleva päivä ja on tuleva päivä, jolloin erämaa ja hietikko iloitsee. Kun Jumalan ihmisen erämaahan, sinne henkilökohtaisen erämaahan, tulvii Jumalan pyhä ilo, jota ei saa millään, sanotaan vippaskonstilla eikä keinotekoista, sitä ei voi jäljitellä, vaan kun Jumala antaa ilon ihmisen sisimpään, se on puhdas ja aito ilo. Silloin ihminen ei ole köyhä eikä kipeä. Häneltä ei puutu mitään. Hän saattaa sanoa ihan aidosti, niin kuin psalmin laulaja sanoi, että Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Jos on lähellä Jeesusta, niin hän ei tarvitse enää mitään, Jeesus riittää. Mitä kauempana Jeesus on, yhtä ja toista aina enemmän sieltä ja tuolta ja tästä tarvitaan, että se meidän elämä olisi jonkunlaista järjestystä, että joskus olisi vähän jotain hyviä tunteita. Mutta kun Herra ilmestyy tällä tavalla, niin kuin tässä Raamatun tekstistä Jesaja 3:5 sanotaan, silloin ihminen ei ole köyhä eikä kipeä. Häneltä ei puutu mitään. Hän on onnellinen. Jos joku kysyy, että tarvitko sinä jotain, niin tämä ihminen sanoo, että en minä mitään tarvit, minulla on kaikkea. Herra on minun kanssani, ei minulta mitään puutu. Hän johdattaa minua virvoittavien vetten tykö viheriäisille niityillä. Hän virvoittaa minun sieluni nimensä tähden. Hän ohjaa minut oikealle tielle. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani, sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Menestysteologiassa on vaikea ymmärtää sitä vitsaa ja sauvaa, mutta sinä Jumalan ihminen, joka olet siellä pimeässä laaksossa kokenut Jumalan vitsan ja sauvan, se kertoo ainakin sitä, että Jumala on siinä lähellä. Hän ohjaa sinun askeleesi, ei sinun tarvitse peljätä. Minkälaista pimeässä laaksossa on olla? Muistan, kun oltiin Tiberiaksessa aikanaan ja sieltä käveltiin sitä rantatietä pohjoiseen päin ja mentiin aika pitkällä ja sitten katsottiin sitä rinnettä ylöspäin, että tuosta kun me lähdetään oikomaan, niin siitä on aika lyhkäinen matka sinne meidän majapaikkaan. Ja niin me Pirjon kanssa silloin lähdettiin siitä jo hirveän kauan aikaa,
Me lähdettiin siellä ruohikossa kulkemaan ylöspäin ja me saatiin tietää, että siellä on vaarallisia käärmeitä. Se on vaarallista, kun mennä sitä ihan sellaista niin kuin villiä rinnettä ylös. Mutta siinä me vaan mentiin ja Jumala varjeli, ettei mitään sattunut. Mutta se, mikä näytti, että se on muutaman 400-500 metrin matka, niin se tuntui ihan näännyttävän pitkälle se matka, koska meillä ei ollut silloin mitään vettä mukana eikä juotavaa. Me meinattiin nääntyä sinne matkalle. Ja tämä oli päivä. Mutta kun ajatellaan, että pimeässä laaksossa kuljet tätä samaa tietä, siellä on käärmeet, siellä on korpionit, ja psalmilla ole ja sanoo, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani, sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Ja siinä on sellainen lupaus, että kun Jumala ottaa johdattaakseen oman laumansa lampaan, hän osaa sen vitsallaan ja sauvallaan viedä turvallisesti, vaikka se olisi kuinka käärmeitä täynnä ja skorpioneja ja kaikkia vaarallisia juttuja, niin Herra pystyy viemään tämän elämän meren, sinun elämän purtesi, sinne satamaan, mihin hän on omalla verellään sen tien viitoittanut. Sinä olet hyvissä käsissä. Psalmin laulaja sai kokea, minkälaista on, kun ei minulta mitään puutu. Me saatetaan ajatella täällä ajassa sillä tavalla, että jos minulla olisi sitä tai tätä, niin sitten minäkin voisin sanoa, että ei minulta mitään puutu. Useimmiten se kohdistuu tähän materiaan, että jos minulla olisi rahaa tarpeeksi, niin voisin sanoa, että ei minulta mitään puutu. Mutta ei rahalla ole mitään merkitystä näissä taivaallisissa jutuissa. Herra pystyy tekemään tiet korpeen ja virrat erämaan. Hän pystyy muuttamaan kiven leiväksi niin halutessaan. Hän pystyy täyttämään ihmisen mahalaukun ravinnollaan, jos hän niin haluaa, koska hän on yliluonnollinen Jumala. Hän tekee ihmeitä ilman määrää. Mutta me kitistään asioista, mitkä ovat tätä aikaa varten ikään kuin tulelle talletettua juttua. Mutta silloin, kun ihminen pääsee Jumalan armosta ja siellä Jumalan särkymiskoulussa siihen kohtaan, että hän huomaa, että kun Jeesus on minun kanssani, ei minulta mitään puutu. Herra, kun sinä olet minun kanssani, ei minulta mitään puutu. Hän pystyy tyydyttämään meidän sisäisen olemuksemme niin, että me ihan oikeasti sanomme lähimmäisellemme, että minulla on kaikkea, en minä mitään tarvitse. Joku saattaa sanoa, jos joku sellainen ihminen, kestä näkee, että onhan sillä paljon pahoja ongelmia, niin saattaa sanoa, että onhan sinulla sitä ja tätä, mutta ei ne merkitse mitään. Ei minulta mitään puutu, sillä Herra on minun kanssani. Hänen vitsansa ja sauvansa minua lohduttavat. Ne on lohdutuksen välineitä. Me tiedetään, että isä valvoo. Isä pitää huolta. Ei isä hylkää meitä erämaan. Ei pimeään laaksoon, ei mihinkään sellaiseen kolekkoon, missä saattaisimme saada itsellemme ja sielullemme vahingon. Hän vartioitsee meitä. Hän ohjaa meitä oikealle tielle nimensä tähden. Sula hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani. Ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Näin tämä psalmi 23 etenee sinne ihmeelliseen armolliseen loppuun. Ja kun me ajatellaan sitä, mitä Herra tässä sanassa meille lupaa, kuinka meidän erämaa taipaleemme muuttuu sinä päivänä, kun me lähdetään täältä ajasta pois. Ja joskus, niin kuin ajattelen tänäkin iltana, jotkut saavat esimakua siitä, mikä on todellista silloin, kun me tähän maailmaan silmämme suljemme ja avaamme siellä toisella puolella, toisessa todellisuudessa. Silloin avautuvat sokeain silmät ja kuurojen korvat aukenevat. Silloin rampa hyppii niin kuin peura ja mykän kieli riemuun ratkeaa, sillä vedet puhkeavat erämaahan ja aromaahan purot. Taivas on meidän uskomme määrä. Kuinka usein me ajan keskellä arjessa unohdamme sen, ketä me ollaan ja mihin me ollaan menossa. Kuka on meidän uskomme alkaja ja täyttäjä? Kuka on se majesteetti, joka pystyy viemään oman verensä hinnalla ostetut lapset taivaalliseen iloon ja riemuun? Me unohdetaan ja sitten kun me käännetään katseemme pois Kristuksesta, me aletaan näpertelemään omien asioiden kanssa ja mietitään, että mitähän tästä tulee ja onnistuukohan tämä ja tuleekohan tuostakaan mitään. Mutta silloin aina te tiedätte Jumalan ihmiset tämän, kun te käännätte katseenne Jeesukseen,
te huomaatte, että hänellä on kaikki, mitä elämään jumalisuuteen tarvitaan. Hänellä on kaikki rikkauden, viisauden ja tiedon aarteet. Hän sanansa kautta pystyy rakentamaan ja ohjaamaan meidän elämäämme niin, että meidän elämä on sisältäpäin tyydyttynyttä elämää. Se on täyttä elämää Herrassa. Ja tähän Herra haluaisi meitä viedä. Siinä vaiheessa, kun ollaan tilanteessa, että kyynelin kylvetään, niin ajan merkit ovat silloin aivan toisen näköiset niin kuin tänä päivänä. Me ollaan niin kuin aattohetkissä menossa siihen suuntaan, jossa kylvämiehet menevät kyynelitten kanssa, kantavat sitä omaa kylvävakkastaan. Tämä kylvävakkanen on sillä lailla niin kuin vertauskuvallinen, että tekeepä mitä hommaa ihminen hyvänsä. Jumalan valtakunnassa tai tuolla ulkona luonnossa ammatikseen, hän joutuu kokemaan tuon saman alasajon, joka tämä kansa tulee kokemaan. Sen takia, että kansa on kääntänyt selkänsä Jumalalle. Sen takia, että tämän kansan keskeltä on noussut kielteistä suhtautumista Jumalan silmäterää Israelia kohtaan. Jumala kyllä näkee ja tietää, mitä päätöksiä tämän kansan keskellä tehdään. Ja Jumala mittaa sen mukaan. Minä siunaan sitä, joka minun kansani siunaa. Ja näyttää olevan niin, että nämä tilanteet, mitkä tämän kansan keskeltä on nousseet Jumalan eteen, niillä ei ole hyvä ennustus eikä ennuste. Ja Jumala joutuu ottamaan tämän taloudellisen siunauksen maamme yltä pois, eikä ainoastaan tämän kansan, vaan ympäri maan piirin, koska maanpiiri on kokoontunut Israelin kansaa vastaan ja taivaassa se toki huomataan ja havaitaan. Mutta silloin kun Jumalan kansa on jälleen siinä alkuperäisessä tilassa, jossa Jumala saa olla suuri ja ihminen saa olla pieni, Jumala vuodattaa henkensä. Vaivatut saavat kokea lohdutuksen ajan ja siunauksen ajan ja se tulee Jumalan maailmasta. Itkevät kylväjät tänä päivänä itkevät sitä, että Jumalan sana ei sillä tavalla ole vastaan otettavissa. Ihmiset eivät välitä. Seurakuntahuoneet ovat tyhjinä. Ihmiset kulkevat väärällä tiellä. Sitä Herrakin aikanaan itki. Jerusalem, Jerusalem, jospa sinä tietäisit. Sama on tämän kansan keskellä tänä päivänä. Jos ihmiset tietäisivät, mitä tuleman pitää, he rientäisivät Jeesuksen luokse, nyt kun kaikki on hyvin. Ei tarvitsisi välttämättä odottaa sitä viimeistä aikaa ja viimeistä hetkeä, jolloin kyynel silmin huudetaan Jumalan puoleen, Jumala, armahda minua. Mutta kiitos Jumalalle, silloinkin kun hän kurittaa kansaa, hän ei jätä kansaansa oman onnensa nojaan, vaan niin kuin isä valvoo lastansa, niin taivaan isä valvoo kansaansa. Hän valvoo, mikä on se sydämen tila ja vaihe. Ja kun siellä sydämessä nousee rukous elävän Jumalan puoleen, Jumala, armahda minua syntistä, silloin taivaasta vastataan nyt ja vasta. Koska Jumala odottaa sitä, että hän saisi olla murtuneen ja särkyneen ainoa turva ja ainoa toivo täällä elämän matkalla. Kun me päästään tälle tielle, jossa Jesaja kirjoittaa, tielle, josta hullukaan sanan mukaan ei eksy, niin sen tien päässä on iankaikkisen elämän kultaiset rannat. Sinne me ollaan matkalla. Sinne menee armahdettujen joukko. Sinne pyhä kansa vaeltaa. Omien kuormien kanssa me kuljetaan hetken aikaa. Me huomataan, kuinka nopeasti tämä elämä kulkikaan ohitsemme. Me ei kovinkaan paljon saatu loppujen lopuksi aikaa. Ei kovinkaan paljon näkyvää. Mutta sillä me voimme lohduttaa, ettei kukaan tekojensa kanssa taivaaseen olekaan menossa, vaan sen teon kautta, jonka Jeesus teki. Ristin veri riittää siinä vaiheessa, kun meidän vaelluksemme täällä ajassa on päättynyt. Ja koska me ei tiedetä sitä omaa lähtövuoroamme eikä lähtöhetkeämme, niin kannattaa olla niin lähellä Jeesusta, että me tiedetään, että veri on vuotanut, että minulla on paikka Jumalan maailmassa, Jumalan taivaassa, Kristuksen kallin veren tähden ja kautta. Kukaan ei tule Jeesuksen tykö liian usein. En usko, että ketään moititaan siitä, että voi voi tyttöni, voi voi poikani, sinä tulet jo 7 kertaa tänään. Minä ajattelen pikemminkin niin, että liian harvoin me tullaan isän eteen. Meidän tulisi olla joka hetki isän edessä.
meidän tulisi joka hetki katsella ristille päin, eikä tämän maailman tarjouksia, koska tämän maailman tarjoukset näyttää meidän lihallisille silmille niin vastustamattomille, että meidän jalkamme helposti astuu harhaan. Yhtäkkiä me huomataan, että me ollaan askartelemassa asioiden kanssa, jotka eivät ole uskovalle ollenkaan sopivia. Ja sitten, jos Jumala antaa meille armoa, me palautaan takaisin ja sanotaan, että Herra, anna anteeksi. Mutta jos me ollaan sellaisessa suhteessa vapahtajan kanssa, että hän saa täyttää sen meidän arkemme päivän, niin meitä ei kiinnosta se, mitä tuolla maailmassa tapahtuu. Ne maailman tarjoukset, ne on yhtä hömppää siihen verrattuna, mitä Jumala haluaisi meille antaa. Hän haluaisi antaa meille tulevaisuuden ja toivon. Hän haluaisi rakentaa meidän sisäiseen ihmiseen, ollaan me sitten täällä ajassa kuinka särkyneitä näin fyysisesti tahansa. Hän haluaisi antaa sisäiseen ihmiseen toivon ja luottamuksen siihen, että päivä tulee, jolloin vajaa lakkaa ja täydellisyys alkaa. Sitä kohti me ollaan menossa, veljet ja siskot. Vihollinen yrittää jallittaa meitä siinä, että tuollainen aika, että ei se kuulu sinulle tai et sinä osaa oikealla tavalla elää. Tai sinä olet siinä ja siinä kohtaa tehnyt väärin. Mutta me voimme uudelleen ja uudelleen katsella verta vuotavaa vapahtajaa, meidän syntiemme sovittajaa, joka on omalla verellään ostanut meidät taivasta varten. Hän on valinnut meidät, ei me olla valittu häntä. Hän valitsi meidät, että menisimme ja kantaisimme hedelmää. Se on hänen rakkauden valintansa, ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan että hänellä olisi iankaikkinen elämä. Me olemme hyvissä käsissä, me olemme voimakkaissa käsissä, me olemme turvallisissa käsissä. Me ollaan sen Jumalan käsissä, joka tietää meidän elämämme jokaisen hetken, joka tuntee meidän elämämme jokaisen solun, joka tietää meidän ajatuksemme. Oli minkälaisia ajatuksia tahansa, Jumala kyllä lukee ne ja tietää, mitä meidän päässämme ja ajatusmaailmassamme liikkuu. Jumala näkee sydämen, joka koko sydämestään kaipaa Jumalan armahdusta ja ilmestymistä. Niin on aina ollut, niin on tänään, niin on huomenna, niin paljon kuin elämänpäiviä on. Ja hän on kiinnostunut tulemaan meidän pieneen elämäämme paljon enemmän kuin olemme häntä valmiit vastaanottamaan. Hän haluaisi tulla uudelleen ja uudelleen, oikein niin kuin lähelle meitä pieniä ihmisiä. Niin kuin isä ottaa lapsensa syliin ja sanoo, että kiva, että sinä tulit välillä minua katsomaan. Niin samalla tavalla taivaanissa odottaa, että me tultaisiin, Isä, Jeesuksen nimessä tässä minä jälleen olen ja tulen sinun eteesi. Minä olen tahrannut vaatteeni, mutta anna anteeksi ja puhdista minut sinun rakkaan poikasi Jeesuksen verellä. Ja voi miten mielellään Isä puhdistaa oman lapsensa ja sanoa, että ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja tällään pienen pojan ja tytön kasvoille leviää autuasolo, minä olen saanut syntini anteeksi. Raamattu sanotaan pyhästä tiestä, jota vaeltavat ihmiset, jotka ovat saaneet syntinsä anteeksi. Syyttäjällä ei ole valtaa sellaiseen ihmiseen, joka on saanut kokea, minun syntini on annettu anteeksi minun. Syyttäjä ei pääse enää tarttumaan kiinni ja osoittamaan, että tuossa kohtaa sinä teit väärin. Kaikki on anteeksi annettu ja armon mereen upotettu. Ja tällaiseen suhteeseen Jumala kutsuu meitä uudelleen ja uudelleen. Poikani, tyttäreni, älä kulje liian kauas. Älä ajattele, että sinä omin voimin pärjäät. Älä etsi omaa polkuasi, vaan etsi se tie, jonka minä olen sinun eteesi piirtänyt, sanoo Herra. Katso, minä tiedän sinun ajatuksesi jo kaukaa. Minä tiedän sinun polkusi ja minä odotan sinua, että sinä tulet minun rakkaan poikani ristin juurelle ja vastaan otat hänen verensä puhdistuksen omaan elämääsi, että sinä puhdistuisit. Ja minä tahdon pukea sinut vanhurskauteni valkealla vaatteella, ettei siinä ole tahraa eikä ryppyä minun silmieni edessä, sanoo sinun Herrasi ja vapahtajasi. Tällainen Isä meillä on, joka rakastaa meitä iankaikkisella rakkaudella. Hän vetää meitä puoleensa armosta ja sanoo, että en minä sinua tuomitse. Mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Tai hän sanoi, että minun rakkaani, minun oveni on aina avoin sinun edessäsi. Minun sydämeni on avoin, sillä sinä olet minun sydämessä. Minä tiedän sinun matkasi. Minä tiedän sinun vaivasi. Minä tiedän sairauden, joka sinulla tänä päivänä on ja sinua saartaa. Ja olet usein ajatellut, että milloin minä ilmestyn ja parannan. Näitä sinä olet miettinyt ja ajatellut. Rukoillaan yhdessä.
Nyt jos sinun sydämesi on likainen ja toivot, että sinun elämäsi ylitse julistetaan Jeesuksen nimessä ja veressä sinun syntisi anteeksi, niin sinä voit antaa merkin kädelläsi, niin Herran palvelijana minä sen sinulle julistan. Herra näkee siellä ystävät rakkaat. Herra näkee siellä ystävät rakkaat teidän. Herra näkee siellä, joo. Akori faiesa papareti Jeesu, Herra näkee siellä. Ja sanon sinulle sisareni, sanon sinulle veljeni, joka kätesi kohotit merkiksi siinä, että täällä on sydän, joka tarvitsee vapahtajan veren puhdistusta. Sanon sinulle veljeni ja sisareni, Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan nimessä ja kalliissa maahan vuotaneessa sovintoveressä sinun syntisi on anteeksi annettu. Ja tämän synnin päästön julistan sinulle täysimääräisenä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan nimessä ja veressä. Olet vapaa. Ja Herra sanoo, älä enää tästä edes syntiä tee. Rakas Jeesus, kiitos siitä, mitä sinä teet. Verellä pestyihin sydämiin vuotaa puhdas ja raikas ilo. Saanko pyytää teitä kanssani rukouksessa seisomaan ja ollaan tässä Jumalan kasvojen edessä. Ja kohteessa teille paremmissa. Omassa kumppailuissa. Rakas Jeesus, voi Herra, kuinka sinä olet hyvä, kuinka sinä olet ihmeellinen. Sinussa ei ole virhettä, me olemme virheellisiä, vajavaisia ihmisiä, mutta sinussa ei ole virhettä. Me kiitetään Herra siitä, että pisara sinun kallista vertasi ja syyllisyys pyyhitään pois. Hän sokuro seila, Herra, käännä meidän silmämme pois turhutta katselemasta. Anna meille ilo katsella sinua, sinun kirkkautesi maailmaa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä annat yhdelle yhdellä tavalla ja toiselle toisella tavalla. Rikkautesi, armosi, suunnitelma mukaan. Sinun murhepukusi riisutaan sinulta pois. Sinä olet tullut murhepuvussa tänne Jumalan lasten huoneeseen, Jumalan sanan ääreen, ja olet ajatellut, että kuinka pitkään se jatkuu, niin nyt se murhepuku putoaa, sillä Jumala on nähnyt sinun murheesi päättymisen päiväksi tämän päivän. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinä teet. Ja sinä annat iloa tähän murheen puvun kanssa kulkeneen ihmisen sisimpään. Sinun lapsesi sisäiseen maailmaan virtaa puhdas ja raikas, raitis ilo. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, että me saamme siunata. Herra sanoi, että valmistautukaa minun rakkaani. Lukekaa minun sanaani. Antakaa toisillenne anteeksi. Rukoilkaa yhdessä. Siunatkaa toinen toisianne. Siunatkaa, että siunauksen perisitte. Älkää mitatko väärillä mitoilla toinen toisillenne, vaan antakaa anteeksi, niin kuin minäkin olen teille anteeksi antanut, sanoo Herra. Sillä päivät tulevat, jolloin te tarvitsette toinen toisianne, jolloin yhdestä sydämestä saatte huutaa ja turvata minun voimaani, ja minä ilmestyn uudelleen ja uudelleen rakkaitteni keskellä. Te olette minun rakkaitani, sillä rakkaitteni puolesta minä olen antanut vereni vuotaa. Eikä sinun tarvitse peljätä tulevia päiviä, sillä minä olen siellä sinun kanssasi. Ei sinun tarvitse kulkea yksin erämaasi korpi taivalta, sillä minä kuljen sinun kanssasi. Minun vitsani ja sauvani lohduttavat sinua. Ne on lohdutuksen sauvoja ja minä ohjaan sinua oikealle tielle nimeni tähden. Odotatko sinä Jumalan parantavan käden kosketusta omaan elämäänsä?
Osella faki, Herra näkee siellä ystävät rakkaat. Kozelo feki ja sama faredesalla faredes. Isä, me tulemme näiden vaivojen kanssa sinun eteesi. Zogure sella varedi ja sama faredes. Eturauha syöpä joutuu lähtemään ulos Jeesuksen nimessä. Mosepa vikaradas tällä varedi Jeesu. Sinun verihaavoisi kautta nämä rakkaasi saavat kokea tulevan maailmanajan voimia. Bo vekoredeske ja sella varedi ja sama faredes tällä faredes. Kozella varedes temosella isä pra faredes. Kiitos Jeesus. Kazole fardis asemotas, kozelo fas. Sinun sydämesi vahvistuu, basella fardis, se vahvistuu, ja sabo fekere distela martes, kozella fardis, ja täyttyy rakkaudella, halleluja. Se täyttyy myöskin rakkaudella samalla, kun se vahvistuu. Kozella verde, sinä olet ajatellut, että miten minä voin rakastaa sitä ihmistä, niin nyt kun Herra antaa rakkauden, sinä huomaat, että se onnistuu, se on helppoa. Se ei ole sinun omaa rakkautta, se on Kristuksen rakkautta. Sinun sydänhuoneesi kautta lähimmäisille hyväksi. Vosella fikere distelevas, gozella feretes. Kosketa Herra murtunutta nilkkaa, kosketa murtunutta selkää. Gozella fikere distelevertes, osella faredes. Ja syöpäsolut ulos Jeesuksen nimessä. Gozella fikere distela martes. Teillä ei ole paikkaa täällä, tämä on Jumalan seurakunta. Besari varedi esamas. Syöpäsolut ulos Jeesuksen nimessä. Vasepla vikaradiste, usele fiiretes. Herra on nähnyt sinun taistelusi ja Herra on nähnyt sinun kyyneleesi. Ja hänellä on apu. Apu on sankarin kädessä. Se ei ole kenen tahansa kädessä, vaan kaikki valtiaan pyhän. Abrahamin, Iisakin, Jaakobin, Jumalan kädessä. On sinun kohtaamisesi, sinun parantumisesi, sinun apusi. Vasepla vikaradiste. Herra siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, valista kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi, Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä.